Vaeltajan luonto on levoton. Vaeltaja elää vapaudesta ja löytää vapautensa etsiessään. Etsiminen, muutos ja luopuminen on vaeltajalle pysyvä olotila. Hän löytää paikkansa ja turvansa loputtomasta etsinnästään. Mutta onko vaeltaja lipuessaan koskaan vapaa? Veden molekyylitkin hakevat alituiseen paikkaansa, niin myös vaeltaja hakeutuu rantaan. Hetkestä hän löytää kotinsa. Silmä on hienotunteinen ja se kaipaa voitelua keskimäärin 14 kertaa minuutissa. Mutta kun luomi peittää näkökentämme, menetämme palan todellisuutta. Oletamme, että palaamme pisteeseen ennen räpsäytystä. Kukaan ei kuitenkaan tiedä, jatkuuko hetki. Pystytämme ympärillemme seiniä. Rajamme reviirimme aidoilla. Ruohon aina vihreämpää, aidan toisella puolella. Lämpö ei karkaa avoimesta ikkunasta. Kylmä ilmakin kaipaa sisään ja jakaa sen, minkä osaa. Haluaisimme pysäyttää ajan, mutta kello tikitää. Ei saa pelätä ottaa pattereita pois. Viisarit eivät ole tienviittoja. Elokuvaa ei voi pysäyttää. Kankalle tulee jatkuvasti uusia heijastuksia, uusia hetkiä. Vaeltaja ei ole menneiden kuvien vanki, vaan valppana hän seuraa kankaan alati vaihtuvia heijastuksia. Jo tapahtunut elää hänessä, mutta vaeltaja ei anna kokemustensa rajoittaa. Luontevasti hän mukautuu kuvien vilisevään virtaan. Kangas on nyt musta, mutta jokin on jo matkalla. Ennen pitkää se saapuu rantaan. Vaeltaja löytää kotinsa. Tahdonvoimalan uusi elokuva. Jotain hommia viikonloppuna. Jotain hommia viikonloppuna.